Hyvää huomenta. Kello on aika vähän. Kello on 10:05 aamulla. Mä heräsin jo tänään ennen 4. Mulla on siis herätys yleensä 7:30 vasta. Tänään jostain syystä tuli herättyä vähän liian aikaisin. Mä taisin nukahtaa siltä 10, että kyllä mä nyt ehdin vähän nukkuukin siinä. Mutta kyllä mä silti liian aikaisin. Mä en oikein ymmärrä, miksi tässä on meillä luodinreikiä seinällä. Onks Holmes ampunut vaan niinku huvikseen? Mennätkö mulla taas peliäänet liian kova itelleni? Noin. Mutta mennäänpäs kohti tutkimusta. Katsotaan oikeastaan noit. I can analyze the chemical composition of a substance here. No, it is unnecessary. Aha. Okei, nytten analysoidaan. I have Kiinnostaa cut tää a small köysi. piece off the rope. That should be enough. This rope is only worn on one side. I need something. Me tarvitaan... I haven't finished my analysis. Aha. What we need. I need something. I need something. I haven't finished my analysis. Sori, mulla on vähän aamu. I need some. Eikö sä saa pois tästä? I haven't finished. Ei ku... Venatkaa nyt, mulla on täällä välineitä. A lot of fragments of black stone are wedged into this rope. Their color seems unnatural, but they are too small for me to examine them. Mitäs meillä tässä on? I can't do that. Okei. I can't do that. I can't do that. Nyt kun mä en oikein sille vielä osaa I tutkia. need something. I can't do that. Vai otas mä taas pinssereillä tosta pois? Black and damp earth. This rope is only worn on one side. Se on niinku jotain maa-ainesta. I need something. This rope is only... Mitäköhän voisin tehdä? I can't do that. Jotenkin tuota vettä. I can't do that. I can't do that. Pitääks tota ottaa? Aha. Se piti ottaa se hiekka. Sitä käydään sit tutkii. I can't do that. Okei, tota ei voida tutkia. There is something written on this scalpel. I Okay. should clean it. Okei, pitäisikö laittaa vettä? I can't do that. Sitten varmaan tuolla brushilla. I can make out WCCH. What do the initials stand for? How many hospitals are there in the Whitechapel area, Watson? If we count public dispensaries, enough to keep us busy for an entire month. Did this scalpel come from a hospital? Yes, as the initials WCCH engraved upon it Whitechapel. show us. We must think on how best to deal with this. We do not have the Joku time to investigate hospital. every hospital in Whitechapel. Se on Whitechapel jotain hospital. Joku Whitechapel Clinic Hospital. Whitechapel... Mennään hetki. Mikä olisi siellä alkava kuin semmonen sairaala tämmönen toiminta? No ei sillä nyt väliin. Mua kiinnostaa toi sormi. No hyi helvetti. Otetaan tuot Black kynnealta and damp jotain. earth under the nail. Interesting. I must compare the samples of earth that I found. Tää on hyvä nyt kun vähän osaa, niin... Fragments of skin. A phalanx. This finger wasn't cut off. I can't do that. I can't do that. Okei, joo.
Hei, pystytäisikö mä... Ei. Tooth marks, rather deep ones. I'd say of incisors and a canine. Bite marks on this severed finger. I am afraid of the significance. The thieves didn't get what they wanted. When they were faced with the bishop's refusal to cooperate, one of the gang shook his finger at him to indicate that he was responsible for his unfortunate state. And the poor man, whose head was the only part of him not bound by ropes, bit the finger violently enough to sever it. An uncommonly savage act. Mä en oikein Watson, nyt... I am certain that when we have explained the reasons behind this sudden bestiality, we will have revealed a larger part of the mystery. Mä nyt oikein ymmärrän, miten ne... Mä en nähnyt tosta ihan täysin loogisuutta tossa sormijutussa. Mut sitä oli kyllä purtu. Mut se, että... En mä kyllä nyt oikein ymmärtänyt ehkä kokonaan. Mut tuli semmonen mieleen, että ne ois... No en mä nyt This sanokaan mitään. fragment of stone is very smooth, and it seems to be of a peculiar quality. I shall have to strip it with one of my products. Acid. This stone appears to be the same as those... Eikä. I can see something. Jotain se näkee siellä. I can't do that. Mun pitää tällä. This stone is granite, covered in black paint. The fragments found in the rope and this piece of granite come from the same place. Nice. Sitten mennään sitten tästä tutkia tonne. Miten me nyt saadaan? Noniin. No, it is unnecessary. Aha. I must compare the samples of earth that I found. And if I mixed this earth with another substance, I can see some... I can't. Siis pitäis meidän vedellä sekoittaa ne. Now it must all be stirred. I can't do that. Venatkaas nyt. The samples of earth taken from beneath the fingernail and from the ropes originate from the same place. How do you know? It took just a little water to analyze the consistency. The soil has retained its moisture, even though there hasn't been rain in London for over a week. This soil could come from the bank of a river, or somewhere where the evaporation is slower. A mine, perhaps, or a trench. Ei The musta banks of ois the kyllä Thames are clay soil, etsiväksi. unlike our samples, so we can rule that out. The nearest mines are a dozen miles away, so I would rule that out also. I would therefore conclude your last theory to be nearer the mark. A trench? A pit. Watson, bring me your register of the London hospitals. Studying the scalpel has given you an idea, then? Indeed. I'll get it. Noniin. Häh? Venaas hetki. Pitäis meidän mennä taas kartalle vai mitä hittoa? Ei varmaan kartalle. Mistä me saadaan se tieto siitä? Ja mikä kirja tuolla? Mikäs tuolla pöydällä on? Mistä me saadaan se hospital-tieto? Hei, onks puhelin? Joku puhelinjuttu? Hei, täällä varmaan. Jos ovi, mut mä en nyt vielä... Ja mikä tossa? And this is how my dear friend and colleague treats his clients' letters. Alright. Hei, tässä on jotain kirjaa. Hospitals and dispensaries in London. I have found my book, Holmes. Good. Put it on the work table, will you? Okei, viedään se sinne työpöydälle. Häh? Vai tänne? I have found my book, Holmes. Good. Put it on the work table, will you? Ootko tosissas? Eiks tää on sun työpöytä? Mikä on se työpöytä? Onks tää sen työpöytä? Ai niin, mun pitää valita se kirja varmaan. Tossa. Ei. There's no point in going there. Kyllä meidän pitää etsiä se työpöytä nyt. General
No niin, täälläkö se on? Here is where I write my stories about Holmes's cases. And I've got work to do. Ai tää on tän työpöytä. Ai niin, tässä voi juosta. Mutta turhaa tässä pitää hidastella. Tää näyttää Holmesin huoneelta. Ei näytä. Mut mikä muukaan tää voisi olla? This bust was used to fool Colonel Moran during the case of the empty house. Se olikin se joku meikkipöytä. Se on tässä tosissaan, mä löydän täältä työpöytää tälle äijälle. Jaa. Read the paper, Holmes. Siellä oli taas siitä jotain sit tutkimuksesta. Miksi mä voin vaan laittaa sitä tuohon? Mä en ymmärrä. Here is the section showing Whitechapel. I made several Ai notations näin, on se these laitettiin pages during pöydälle. our investigation into the Ripper, which might prove useful. All we need to do is to find a hospital or a public dispensary near a location where pits have been dug and black granite has been used. It's simplicity itself. I haven't finished my analysis. Okay. The rope is worn only on one side. The rope was always used from the same side. The rope is worn only as one side. No aika loogista, että se olisi niinku sit tolleen mitä mä sanoin. The damp earth brought in by the Bishop of Knightsbridge killer. Okei. Se on nyt se oletus. The soil is from a pit. The damp earth brought in by... Siis mitä hittoa? Millä logiikalla? Mennään nyt, mulla on pakko oikeesti vielä tarkistaa, koska mun mielestä damp on niinku kastunut, mutta... Joo, koste. Sehän itse joutui kosteuttaan. Damper brought in by pizza. The soil is from a riverbank. Mikä toi, kun noi puhuu tosta pitistä, mikä se nyt oli? Vitsi, mulla unohtuu nämä sanat. Kuoppa, kaivanto, kaivas. Niin kaivos. Mut voiko nuo kaivokset on kans kosteet? No mut toi. Ne on kyllä puhunut tosta. Use it for tying up boats. The rope is used in a well. The rope is used to lower something into a pit. Mua vähän ehkä epäilyttää sitä riverbankia. Tämä olisi sitten boats. Mut hyvin todennäköisesti nää epäilee tätä. The rope is used to lower something into a pit. Tuo on vähän outo arvailu. The fragment of granite painted black. This fragment comes from aluminum painted black. This fragment is from a painted rock. This fragment comes from a granite well painted black. This fragment comes from a granite wall painted black. And fragment of granite comes from a building. Nyt sitten. The earth and the stone are from a pit near a monument. A rope and fragment of granite come from a grave. Ei mennä vielä tähän. Otetaan vielä tää. Whitechapel Clinic. Mulla taisi mennä oikein toi. Okei, no mutta siitä meillä ei ole mitään muuta.
Tombstone Factory. Granitekuori, toi vois olla. I am missing some information. Earth rope fragment granite from a grave. Voisko olla? The earth rope fragment granite come from a tombstone factory. Venas hetki. The earth rope fragment of granite come from a building undergoing repairs. Tombstone Factory on kyllä aika... No mut se vois olla kyllä. I am missing some information. Lars Repair Site. Mitä se hitto kun mulla nyt meni ohi? I am missing some information. Tässä on nyt jotain nyt väärin tässä koko setissä. Mulla tulee kyllä mieleen. No mutta jos se olisi joku vene, niin ei sekään mene aina... Meneekö se köysi aina samoin päin? Ei se kyllä I mene. haven't finished my analysis. Vähän toi on vaikea. Mut tässä menee jotain väärin. Building undergoing repairs. I am missing some information. Monument. I am missing some information. Mulla nyt jotain nyt mä I missaan haven't tässä finished my aika analysis. paljon. Venas hetki. Eiku, I haven't finished my analysis. tässä on vaikea välillä. I haven't finished my analysis. Mitäköhän tää analysointi nyt voisi tehdä? I need something. Mun pitäisi aloittaa ihan alusta se. Tää himassa pyöriminen ei kyllä nyt auta. Eiku. Miten mä pystyn tutkimaan näitä mun... Venotkas. Granite fragment and black paint. Mutta... Eiku. Okay. The rope is worn only on one side. The rope was used near water and it has rotted. Onko näin? Mitä se sanoi siitä? Vitsi mä en nyt muista. No mut luulisin, että the rope was always used from the same side. Luulisin, että toi olisi niinku... Voiko se olla... Soil is from a pit. The rope is used to lower something into a pit. Undergoing repairs.
laittaa toi Crave. Niin tää voi olla kans vaikka. This brand comes from granite wall, painted black. Now I can make the right No decision. Vähän tää oli vaikea. Okei, jos se kerran... No sitten se voisi olla... Se on joko niin, että se on That's not right. toi, tai sit se on... Tämä. No se on. The public dispensary number 4661. Vitsi, se oli It's jotenkin just opposite hankala. the Whitechapel Street Cemetery. Yes, Watson. The murderer with the missing finger must work in the cemetery, or at least visit it. He could have taken a rope, one of the type they use to lower the coffins into the graves. The granite is minute particles of tombstone. And he only had to cross the road to steal a scalpel from the dispensary opposite. No No, it is unnecessary. Aika moista. Mennäänkö me nyt sitten sillä kartalla? We must analyze all our clues, Watson. Häh? Pitäis mun valita se... No, it is Mun pitää valita oikea. no. I can analyze the chemical composition of a substance here. Tää varmaan. Joo. Piti valita se niinku oikee. Joo. Okei. Siis mitä? Häh? I haven't finished my analysis. Siis mitä? Their skin. Miten mä saan... Missä mä tiedän? Jos mä teen Jos mä teen näin. Mistä se niinku tietää? To analyze the evidence and liquid from the test tube, use all active agents to work out all of its characteristics. Siis mitä? Häh? I haven't finished. Vähän toi vaikea, en mä taju tästä mitään. Verasitkin muscular stimulanttis. Oikein, mutta en mä siltikään niinku taju. Mut sit mitä näissä on fatality? Mitä nää sininen punainen? Mistä mä voin niinku... Tätä... Pitäisikö mun katsoa tästä joku video? Tää on oikeesti vähän hassu. Mistä mä tiedän? Hei, mun on pakko katsoa tästä joku opetusvideo, mä palaan kohta. Okei. Mä en oo saanut mitään semmosia ohjeita, mutta tässä on tämmönen vipu. Täällä kysymysmerkissä on kai sitä tippaa. I must analyze the clues. Tiputin oranssia, sit tulee 2 vihreät. Ei perkele.
Ruskea, 2 vihreät ja sininen. Ruskeat, 2 vihreät ja sininen. Noin. Nyt tiputa sinistä. 3 ruskeat, 2 valkoista. Noniin. Näinhän tää meneekin. Aika hauska, mutta vitsi ei kyllä millään olisi keksinyt. Mä siis luin jotain, sit joku sanoi, että pitää sit kysymysmerkki tippaa, niin siis mä taisin, että tässä on tämmöiset joskus vivut. 2 ruskeat, 3 valkoista. Aika erikoinen. Vähän ehkä puuduttava. 2 vihreät, 1 sininen. Tää on aika työläs. 3 ruskeat, 3 vihreät. Alright. Poison, and apparently very virulent. Aha. Semmoista myrkkyä. Result of the analysis of the poison administered to the Bishop of Knightsbridge. Substance that provokes a heightened aggression close to madness. Death by cardiac arrest. Cardiac arrest. Mihin toi, eikö toi liity johonkin? Mut tulee mieltä jotain sisällijuttuja, mutta saatan olla hyvin väärässä. Cardiac. Sydämen arrest. Sydämen pysähdys. Siis toi myrkkö jotenkin aiheuttaa se tosi kova aggressiota, että melkein niinku hulluutta. Sit se on kuollut, että se sydän on pysähtynyt. Poison. Discreet, efficient, and only detectable via a thorough post-mortem. Have you been able to isolate the active components, Holmes? Not with any certainty. This toxic substance surpasses my own knowledge in the field. It is without doubt the work of an expert chemist. A chemist and a criminal. As you say, please find my monograph on poisoners of the last 30 years. Se varmaan sinne kirjahyllyyn tästä. Tai sit tänne. Tää näyttää semmoselta. Katsotaanpa se kirjahylly. Ei siellä ylhäällä jotain. Female anatomy. I should put this book somewhere else. General practitioner. That won't be of any use to me. Mä yritin kyllä tonne ylös katsoa. The harpoon that was used to kill Black Peter. A horrible murder. Aha. Hei, se oli joku... Mitä me saatiin? Safecracker would make a highly efficient criminal. Elementary, it seems you share my love of all bizarre. You record the Samoan necklace, well done. Okei. Täällä on kaikennäköistä juttuja tulee. The Holmesian. I was sure that I might rely on you. You found all the items from my past adventures. Okei, siisti. Tää on kyllä... Mä tykkään kyllä tästä pelistä. Mä tykkään kyllä erittäin suuresti. Ai niin tää oli tän huone. Mut joo, meillä on... Täällä on jotain. Source, Scotland Yard. Rottatappaja. Hans Schielman on rottatappaja. Ja hyvä tommonen lisänimi. En nyt välttämättä haluis. Paitsi no oikeastaan rottatappajahan on tavallaan varmaan rikos tommosessa maailmassa aika arvostettu nimike, että kun rotathan on siellä maailmassa niitä, jotka vasikoi ja toimii niin kuin ei pitäisi toimia. Se on saksalainen jäbä. Se on syntynyt Stuttgartissa ja... Alright. Se on elämänmittainen tuomio. Pitäis mun tää nyt heittää tällä vai? According to these documents, Hans Schielman,
known as the Rat Killer, was considered the greatest specialist in chemical poison in the world. Is he at liberty? Happily, no. He has been held in the high-security wing of London's Westgate prison for many years now. Then he cannot be the one who concocted the poison. Don't dismiss him too quickly, Watson. According to Scotland Yard, the man is exceptionally intelligent. For the greatest criminals, prison is but a mere obstacle. Let's plan a little visit to see Mr. Shielman tomorrow. Aha. Me mennään nyt tapaamaan sitä äijää. Lähdetäänkö me nyt vaan menee? Varmaan. I cannot leave now. Aha. Mitä mun pitää vielä mukaan tehdä? Niin no, jos me halutaan lähteä, niin me jutellaan vissiin tälle. Let us look at our deduction board, Watson. Deduction board. Tää pitää kyllä... Mä menen tänne. Tää vähän oppii nää tavarapaikat. Mielenkiintoista. Vai pitääks mun mennä kattoo sitä mun tänne? Tänne vissiin. Finger. The bishop tore his aggressor's finger off with his teeth. Tää oli mun mielestä jotenkin outo päätelmä. No mut ei se. Nyt hetki pieni. Knabbed himself. Bishop wanted to kill himself. Venäis mun on pakko nyt taas googletella sanoja. Knaved. Pureskellut. Se on pureskellut itteensä. Se on repinyt sormensa irti. Ei vaan se on repinyt jonkun jäbä sormen irti. Hetki pieni. Okei, nyt mä oon ihan sekaisin siitä, että kuka on repinyt ja kenen. Purru itteensä. Mikä? The Bishop went mad vois olla. Poison. The flax contains a poison that causes madness. No just niin. The murderers had a poison that causes madness. Noi. Perfect. Well done, Watson. Our board is finished. It confirms that the bishop's murderers work for one person, who, amongst other things, possesses a very sophisticated poison. They therefore act for someone more educated than themselves. You remember Wiggins and his gang, the Baker Street irregulars? Yes, the street urchins, whom you employ upon occasion, and Wiggins is their leader. Yes. Well, I have hired their services again. I have instructed them to find out the address of the bishop's nephew. I think he's here. Hello, Mr. Holmes. Wiggins, my young friend. Have Toi you jotenkin found näyttää vähän information aikuiselta. from good Dr. Watson Se on has got- pieni aikuinen. Yes, Mr. Holmes, it was easy. Very well, I understand. Here are a few pennies. Thanks, Dr. Watson. The man you're looking for lives near Kensington. Does he live alone? Yes, but he rents a room for an old lady. Did she see you? No, Mr. Holmes, no one saw me. Perfect. Watson, give our young friend another shilling as a reward for his discretion. Here we go again. But of course... I'm Watson falling menettää asleep, se Holmes. penninsä. Aren't you tired? No, I have an exceptional constitution. I can't remember ever having been fatigued by work. Idleness, on the other hand, exhausts me completely. Go to bed, Watson. The night will be short. We leave at dawn. Wow, this is a real adventure. Ai niin joo. It's exciting. I like it better Näähän than luki made-up tätä tarinaa. stories. I
want to know what happens next. Keep reading. No vähän I'm niinku lukee going tätä to. mun pelailua. I wanna listen to. My readers must excuse me if I do not describe in full detail here the terrible images which haunted me that night. I had a sense that something extraordinary would take place, but I was scarcely prepared for the reality of it. Ei kyllä mun mielestä ehkä semmonen ihan Good morning, lastenkirja, Holmes. mutta Did you get any rest? I did not attempt to sleep. Have you managed to come to any conclusions? I think that we might follow 3 trails. We can visit Whitechapel to try to discover the identity of the murderers by making inquiries at Dispensary 4661 and at the Whitechapel Street Cemetery. The poison trail seems more important to me. We should perhaps go to Westgate Prison first to see Hans Schielman. Yes, and let us not forget the bishop's irascible nephew, whose address we now have, thanks to my Baker Street irregulars. I have located each place on our map of London. Holmes, let me remind Eli you meillä that on we nyt aika still have monta not been paikkaa. officially instructed to investigate this affair. Ah, well, we will just have to hide that small detail. Mitäs me nyt niinku... Eiku hetki pieni. What should we do next, Holmes? We must explore all our leads. Let us take a look at the map of London. No. Missä mä pääsen siihen kartalle? Tästä näköjään. Mua toi Westgate Jail kiinnostaa nyt ekana. Westgate Prison. Tänne ekaksi Here we vähän are at the tutkimaan. famous Westgate Prison, one of the oldest and surest in the kingdom. I've heard that it is soon going to be demolished. Don't you find it strange that it still houses criminals as dangerous as Hans Schielman? There's nothing strange about it, Watson. The name of this prison is linked with numerous failed escape attempts. As long as it stands, the criminals will fear it. Good morning, gentlemen. Are you expected? No, but we wish to meet with one of your prisoners, Hans Schielman. I'm afraid that at the moment that is impossible. Access to the cells is controlled strictly. You can't go there without permission from the director. Then would you be so good as to announce us? I am Sherlock Holmes, and this is Dr. Watson. The famous Holmes and Watson. What an honour. My name is Brighton. Frank Brighton. I'm afraid that I can't announce you. I'm not allowed to leave my post, under any circumstances. But I'm sure that the director won't refuse to see you, even without an appointment. Do you see the corridor behind the reception? Follow it to the secretary's office. You'll find him there. Thank you, Warden Brighton. One last thing. Hans Schielman received any visits lately? None. And I'm sure because I've dealt with receiving visitors for several weeks now. I volunteered because it's a calm post to be in. We don't get many visitors and it gives me time to write. Just like you, Dr. Watson. I enjoy literature and the... Very good. Thank you. That was very impolite, Holmes. That man admires our work. You could have given him... Another time. Let's go and meet the director of the prison. Ei Holmesia paljon muiden elämäntarinat kiinnosta, ellei se sitten liity jotenkin sen omaan työhön. Aika hauska tyyppi. It is about the exit door. Aha, eikö toi ollutkaan se ovi, mistä me päästiin? Mikä se ovi oli? Väität sä, että me päästään sun ohi? Ei kun se tarvittaa varmaan... High security level. Ei me tonne päästä. Tänne me... Sorry, but this area is prohibited without a pass. Please leave. Ja se ei oo We tää. must see the prison director quickly. Kun mä nyt oikein ihan varma, mitä se nyt sanoo. Administrator, puhuuko se siitä? Low security level. Cleaning materials, otherwise known as a broom cupboard. Nothing of interest here. Okei, eli se tarkoittaa tänne varmaan. Closed. Täällä on varmaan kaikki kiinni tämmöiset ovet, ei me tommosiin varmaan mennä. Mitäs tässä lukee? Entryway. Se kun muistais mitä se tarkalleen ottaen sanoo.
Secretary. Eikö se tänne pitäis mennä? No niin. Nyt näyttää Good hyvältä. morning, miss. Oh, excuse me, I dropped off. Good morning, gentlemen. What can I do for you? I am Sherlock Holmes, and this is Dr. Watson. We would like to talk to the director. I'll just go and see if he can receive you. Tiredness, pale face, stiffness. I believe that the young lady is expecting a happy event. It would seem so. Pakko ottaa allergialääke. Eikä me näitä ruveta tutkii. Mä en niinku osaa käyttää tätä. Venäs sitten. This charming secretary is Miss Jenny Patterson. This small rack is for urgent letters to be given immediately to the director. Hot tea. Joo. Tätä Holmes on kyllä utelias kaveri. The director's office, Mr. P. Patterson. No need to go in there. Strange. The director and the secretary have the same name. I'm delighted to meet Se you, on varmaan Mr. se Holmes. vaimo. I am Paul Patterson, director of this establishment. You wish to talk to me? I hope this unexpected visit isn't to announce bad news. No, do not worry. We are investigating an affair of the highest importance, one which could potentially affect the security of the kingdom. Therefore, it is imperative that we interview one of your prisoners, Hans Schielmann. Hans, the rat killer. He's been in here for a long while now, and he's had no contact with the outside. How could he be involved in such an affair? That is what we would like to find out. And you have been commissioned by Scotland Yard? Evidently. Very well. I have complete confidence in you, Mr. Holmes. I will draw up a pass that you should give to Warden James in the guard room. He will show you to the cells. Noniin, tämähän meni helposti. Keep me informed of your progress. And if there is anything else, don't hesitate to let me know. We shall certainly do so. Mä voisin tässä välissä pitää pienen ruokabreikin. Mä palaan ihan just. No niin, jatketaan. Perhesiteet kysytään vähän uudellaan näistä. Miss Patterson, you have the same name as the director. Are you related? Sorry. Come, Watson. Anyone who might have made the slightest study of anthropology would have noted the similarities between the young lady and her father. Aha, Mr. Holmes is right, I am his daughter, but he doesn't like to se talk olikin about sen it. tytär. I think he's afraid of being accused of favoritism. I'm sure it was your qualities alone which secured you this position, miss. If you must try out your powers of seduction, then what do you say about using them on the rat killer? Goodbye, miss. Goodbye, gentlemen. Ja nyt meillä pitäisi olla authorities niinku tutkia tätä asiaa. Mennään juttelemaan sille tälle äijälle. Vois viedä meidät sinne Hanssin luo. Rottatappaja. Sorry, sirs. I'm on duty. I can't help you. Aha. Mistä mä sit tiedän, että se on varmaan high security level. Hetki pieni. Nää tietää jotain. Sorry, but this area is prohibited without a pass. Please leave. Hetki pieni. Eikö mä muka saanut? Leads to the high security area, where the most dangerous prisoners are locked up. Closed. Hetki pieni, mitä mä ymmärsin nyt väärin? Jotain mä ymmärsin väärin. Ja mä ymmärsin, että toi olisi mua auttanut, mutta... Mä menen nyt käymään tää. Mitä tässä luki? Closed.
Cloakroom, eikö se ole joku niinku, näette niinku vaatehuone tai semmonen, Staff cloakroom. joku semmonen se on. The locker room. This is where the prisoners' things are kept. Closed. Hei, mulla on nyt oikeesti, mulla meni nyt vähän... Mua hämmentää nyt tää tilanne, koska eikö se sanonut meille just... Anything else, gentlemen? Anything else, gentlemen? Ai sen kai ei voi jutella enempää. Vai pitääköhän meidän... Ei ku... Ei oo mitään uutta. Mä kysyn... Let's go to the high security area, Holmes. No sinnehän mä yritin mennä. Mä tein oikein siis, mutta... Jotain tässä nyt puuttuu. Closed. Pitäis meidän tätä kautta kysyä tätä juttelemaan meidän kanssa. Ton pitäis päästää meidät sinne. Sorry, sirs. I'm on duty. I can't help you. Voi perse. Tää on low security. Käydään kattoo, jos mä This saan... is the entrance to the ordinary prisoner's cell. There's no point in going there. No niin just. No miten me päästään tonne? Olis tässä nyt jotain, saataanko meillä jonkun... Vinkki. Closed. Olis mulla joku avain? Venäs. Mitä passi? Closed. Mulla on joku tommonen passi. Mä voin mennä se passi kädessä tänne. Ah, you've got a pass for the high security area. It's the Joo, door at pass the end. oli... Go ahead. Joo, pahoittelen, olipas taas It hankala is about juttu. the signing in book. Okei. Me ei vissiin ilmoiteta itsestämme. This information board is almost empty. Strange, in view of the activity in the prison. Joo, mielenkiintoista. It is potassium nitrate, isn't it? Yes. Saltpeter or whatever. Alright. Täällä on pelattu näköjään työajalla. My name is Peter James, Chief Warden, and this is Deputy Warden O'Sullivan. I imagine I will find Hans Schielman behind these bars in the basement. Yes, the high security cells are down there. Is this the only access? Yes, there was a second door at the end of the main hall, but it's been blocked up as a security measure. Thank you, Chief Warden. At your service. If you require further information, Warden Mackenzie will help you. He's at his post in the basement. Mr. Holmes, I am a huge admirer of yours. I have followed all your cases and successes with the greatest interest. What enthusiasm. Have you ever thought of a career in the police force? Have I thought about it? It's my dream. And I'm going to try my chance once this establishment closes down. I'm studying hard for the examination to get into police school. Kuulostaa hyvältä tyypiltä. Sitten voisi tulla meille semmonen apurijätkä sitten, jos se pääsee poliisiksi. Tai siltä varmaan saadaankin sit hyviä apua. Ei sitä oikeastaan tiedä, vaikka tämän pelailuaikanakin jopa. Jossain välissä tää suljetaan tää vankila viimeinkin. Ja sitten jos se pääsisikin poliisikouluun ja sitten se valmistuisi poliisikoulusta. Eikä tää peli nyt liity. Mä veikkaan, että tää ei kumminkaan tää aikajana on niin pitkä, että ehtis käydä joku poliisikoulu. Sitten tulisi meidän apuri. Tai semmonen, joka kertoisi meille poliisista tietoja. Tell me about the prisoners, Warden James. We only have a few. As you might be aware, the days of this place are numbered. Therefore, we no longer receive new prisoners. Those who are already here are among the most dangerous in London. We have 3 at the moment. Hans the Rat Killer and the Flint Brothers. The Flint brothers. Yes, 2 rather simple-minded maniacs who detest one another despite their relation.
They massacred their parents and decapitated their neighbors. It took more than 9 policemen to overpower them. Onks nuo kaksoset? Näytti vähän silleen jopa sama ikäisiltä ne veljekset. Mut voihan niillä olla ihan hyvin joku pari vuotta ikäeroakin, niin ei siitä nyt parista vuodesta niin erota enää vanhalla iällä. There isn't any information on the notice board. Should there be notes about duties? Yes, there should be, but Miss Patterson hasn't put up the guard's assignments for this week yet. It's not like her. Usually she does it first thing in the morning. Without these instructions, the guard in the basement won't be changed. I would go and get them, but I don't want the director to catch me there. He's very strict. Doesn't like us wandering around when we're on duty. And it would get his daughter in trouble. He's not being very pleasant with her at the moment. Toi ei ole hyvä tilanne. Tuommoista suositteluahan ei yleensä työpaikoilla suvaita. Tai silleen, että toi on vähän huono juttu. Että jos sä oot työpaikalla, missä on esimies, sit siellä on joku sen lapsi jossain tavallaan korkeassa virassa, niin se ei ole hyvä tilanne, koska sitten tavallaan se on vähän liian semmosessa hyvässä asemassa. Sitten muut joutuu seisoo varpaillaan enemmän. Tai silleen, tosi moni ei täällä varmaan uskalla hirveästi edes lähestyä sitä tytärtä, kun pelkää, että se vahingossa sanookin jotain väärin tai tekee väärin. Sitten tulee vaan sanomista, tai enemmän sanomista kuin tulisi normaalilta työntekijältä. Mut joo, ei tommonen suosiminen työpaikalla. Kaikki pitäisi olla silleen tasavertaisessa tilanteessa. Jos sulla on joku oma lapsi siellä töissä, niin se, vaikka kuinka yrittäisi olla tasavertainen kaikkiin kohtaan, niin silleen alitajuisestikin suosii sitä tietenkin omaa lasta. Ja uskoo sen sanoja. Having the information about guard duty stop you from ensuring the watch in the basement? Because of the system of opening the doors, Mr. Holmes. As you can see, they are equipped with a mechanical timer which answers to a code. When the timer stops, that is to say at the end of each watch, the doors block automatically and the code is reset. It is therefore impossible to open the doors without the new code. And who has the code? Only the guard who takes the new watch. He's the only one who can open the envelope that it's kept in. He learns it by heart and destroys the message. Very clever, but let's look at the limits of this procedure. One false note and the system falls apart. Jep. See you later, Mr. Holmes. Toi epäilee, että Holmes selkeästi, että noi on päässyt tuolta... Tai toi on päässyt vapaaksi tuolta. This device must be the alarm. It is the guard's guest book, perhaps for distinguished guests. Katsotaan nyt vielä kaikki läpi täältä, niin saadaan... These weapons are obviously ready to use in case of emergency. Kaikki mahdollinen koska se edesauttaa meitä sitten niinku ymmärtää tää rikos ja sitten on helpompi niitä palasia yhdistellä. The guards must spend long hours here. Ja täällä on kyllä näitä pelejä kyllä. Se on jännä, ettei tota peliä pysty silleen katsoa ja tavallaan yhdistää ton pelin kanssa tai silleen, että sit se olisi silleen, että jaas, vartijoilla on kyllä aikaa pelailla. Täältäkin on hyvä katsoa, että löytyykö täältä mistään seinistä mitään jälkiä tai mitään erikoista. Here's the famous high security area. Warden Mackenzie, at your service, sir. Good morning, Warden. I have a pass which allows me to speak with prisoner Hunts. Very well. It is the cell at the end to your left. I'd advise you to walk in the middle of the corridor. Kellokin vasta 6 aamulla, siis tänään tulee pitkä päivä. Et mun pitäis hetki pieni. Mä mietin sitä, että jos sä saa kirjeen, no periaatteessa yksi juttu olisi. Ai niin, mutta tuolta tulee se vartija varmaan töihin tähän.
Mä mietin, että jos yksi vanki pääsisi tänne piiloon ja tässä näkisi sen kirjekuoren, kun toi saa se kirjekuoren, josta se lukee sen koodi. Mä yritän nyt ratkosta tätä, mutta nää ei oikeesti helppoa, nää on aika pirun vaikeet. Täällä on vihaset veljekset. Mitkä liian brothersit olikaan. Siinähän se. Hans Schielman, I require some information from you. So, who do we have here? The celebrated Sherlock Vitsi mikä Holmes ääni. himself. Do you know that for all the time I have spent rotting in here, you are my first and only visitor? I think this is cause for celebration. A confrontation between two geniuses, two extraordinary minds. Minkä maalainen? Ai nyt oli I'm afraid that saksalainen. you're not quite as great a chemist as you believe you are, Mr. Schielman. I will not say that you never were. No, it was certainly true once. But you see, while you are whiling away your days in here, it appears that someone on the outside is at the point of surpassing you, if that is not already the case. Yes, I heard about that. A chemical Tosta poison äänestä tulee that mieleen eats joku. away at the flesh and provokes hysteria. I recognize talent when I see it, but it's only a matter of time before I win back my laurels, believe me. What can you tell me? That depends on what you can bring to me. What do you want? Do you know why I am treated so harshly? For my meals, I am given nothing but a hunk of bread. And even then, not just any sort. The... Get to the point. Never interrupt me! Where was I? Okei, toi Oh, pitää yes, muistaa. the bread. Sitä ei saa Did you know keskeyttää. that with a little rye yeast, a pinch of moss, certain cockroach secretions, just enough light and damp, with a few other ingredients that I will keep quiet about, I succeeded in poisoning half the staff here. Unfortunately, a little something was omitted, which would have made the results fatal. Instead, it merely caused acute attacks of stress and powerful hallucinations. Even so, I got a great laugh out of watching them cry like babies when they saw their most primitive fears materializing before them. You are a monster, Mr. Schielman. Thank you. It wasn't a compliment. But of course it was! You others, you ordinary, narrow-minded people, you are afraid of anything that you cannot comprehend. You call me a monster because what you find impossible to face is just the slightest fraction of my genius. If by monster you mean someone who is nothing like you, then it is a compliment. Mut mä veikkaan, että Holmes ei pidä tota mitenkään erittäin fiksuna tyyppinä. What do you need? Very little. Just something to write with. You see, my brain races like an engine with too many thoughts. I see them crackle and explode into thousands of formulae right in front of me. What a torture not to be able to write them down. What a hell to see them vanish just as quickly as they appear to me. Just bring me something that I can write with. That's all. That seems an easy enough request to fulfill. But listen, I don't want a vulgar inkwell and a pigeon's feather. No, I need material fit for my talent. I want my ink pen. Bring it to me. Siinä on and jotain. I'll be happy to pass on to you a little of my knowledge of modern chemistry. Siinä jotain erikoista siinä It's kynässä. confiscated upon my arrival here. I suppose it might be in my locker, in the locker room. Leave me now, and don't come back without my ink pen. See you soon, Mr. Holmes. Aha.
Meidän pitää nyt sit käydä hakea se, mutta katsotaan onko tässä mitään todisteet mistään. Tuo on vähän erikoinen tyyppi, mutta sitä mä nyt oikeastaan odotinkin. Pitääköhän mun täältä kysyä. Warden Mackenzie, at your service, sir. Okei, tolta ei pysty kysyä siitä. Meidän pitää tosiaan mennä nyt sinne. Mun pitää aina varmaan juttelemaan sillä. Päästäisiköhän nää mut? I'm glad to have been of service, Mr. Holmes. Can you tell me where I might find the locker room? In the corridor that leads to the director's office. That's where the prisoners' civilian stuff is held. But seeing the length of their sentences, they've little chance of ever getting it back. Can you open the locker room for us? We would like to inspect Shieldman's personal items. No, Mr. Holmes. I'm not responsible for that. You will find the keys in the secretary's office. Aha. See you later, Mr. Holmes. Mä vähän epäilinkin, että se on siellä. Epäilinkin. Mutta ajattelin, jos tosta olisi saanut jotain vastauksia, niin ei tarvii juosta ees taas. Hei, oikeastaan katsotaan. Let us go to the secretary's office. Mä halusin nyt ton saada kuitattua. We must go to the... Joo, mä yritän, mut kun sä oot siinä häiritsemässä minun työntekoa. Miss, may we borrow the keys to the locker room? You'll need authorization from the director to open that door. If you wait a moment, then I will inform him. We will wait, thank you. Tää jäbä varmaan alkaa ihan just kyllästyä meihin. Antoksi meille? Anything new, Mr. Holmes? Is your investigation advancing? Mr. Holmes, have you been able to get what you wanted from our lodger? Not yet. We must first cast light upon a crucial point, and for that we require your help again. What can I do? We need to examine Shieldman's civilian clothing. Very well, but be extremely careful. Noniin. What Tää do on you mean? mukavasti. In that madman's compartment, you will find Tää on a mukava strange tyyppi. little coded case which refused point blank to open when he was incarcerated. We did try to force it, but without success. Didn't you ask the experts? Of course we did. Experts from Scotland Yard came to examine it, but they came to the conclusion that it was better that the case remain shut than tamper with it too much. I see. They were afraid that some poison or other might escape if it was opened. Exactly. Bear in mind that this man is an evil genius, a master poisoner, and that his poisons are never ordinary. Here's the key to the locker room. I give you the authorization to open it. Good. Thank you, Mr. Patterson. Miss Patterson, the guards are still waiting for you to put up the duty list. Do it as soon as possible. Without it, the changing of the guard cannot take place. Or had you forgotten? Mä en nyt oikein ymmärrä ton naisen, niinku miksei sitä vuorolistaa sit päivittellyt. Mikä silloin? Onko sillä vähän Dry stressiä? your tears, miss. I'm certain that your father didn't mean to hurt you. Mr. Watson, I can't put up the duty list. And when he finds out, he'll be furious. Why can't you? It's in my locker, in the cloakroom, and I've lost the key. Oho. You're right. Say no more, Holmes. As you keep repeating, time is against us. Let's go and look at the things in the rat killer's locker. Mitenköhän me keksittäis? Ei meidän on pakko myös päästäänköhän me tänne? Closed. Jos me pystyis murtaa No siinä on varmaan vähän vaikeampi lukku, mutta mennään tänne. Closed. Ei se ollut tää. Se mä oon tyhmä. Check room. Ei se ollut se oli se cloak room. Check room. Mikä check room? The locker room. This is where the prisoners' things Joo. are kept. Näköjään. Tämä.
Piti vaan valita tuo avain, niin päästiin. Here is the locker of our friend, Hans, the mad scientist. Okei, avataan se. Here is the locker of our friend, Hans, the mad scientist. Oh, what a jumble. No on kyllä. A paper knife. Blotting paper. Hetki pieni. Ei me sitä voida nyt tutkia This enempää. solid box must hold a precious object. Let us see. Okei, katsotaan. S, soon, eli S, up, alar, alard, alard, mitä? Alarbl, alar, all, ar, bla. Hetki pieni. S, soon. Okei, kokeillaan nyt sillä. Eli? Onks tää semmoista kuin as? As. Hetki pieni. No, I can't do that. No, I can't do that. No, I can't. No, I can't. No, Eiks mä saa sitä? nothing of interest here. Jos mä tekee ymmärrä. Eiku. Mä pystyn näet. Sitten oli S. A poem. Ai ne menee pois käytöstä. S, A, P. Hetki pieni. Onks tää sit iso A ja iso S? Mitä? Ei, se onhan sama mitä mä teen, niin... No, I can't do that. No, I can't do that. Pystyis mä sitten... There is something interesting here. There is something interesting here. Noni. Nyt mä täysin. No, I can't do that. No, I can't do Mä en that. tiedä, mulla on vähän paskaa tossa mun näytös, mut... Okei, tää olikin tämmönen puzzle-juttu. Ei mikään mahdottoman vaikea. This cannot be a simple coincidence. C, G, B, R, H, S. C, G, B, R, H, S. Hetki pieni. Se mun mielestä on Gu. BRHS. Voisiko se olla se A? Eiku. This. Venäs hetki. Joo, se on CA varmaan. CA. Onko se joku BR tai jotain? BR ja HS.
Se H jostain. Mä tykkäsin kyllä kemia ykköskurssista lukiessa. H. Eiks tuolla H:ta? Onhan tuolla. H, S. That's not right. Start again. BR, H, S. C, A, BR, H, S. C, A, BR, H. Perfect. Noni. Jostain syystä mitä mä tein se eka kerran väärin. What is written on that note, Holmes? Later, Watson, later. We can give Hans his pen. Niin me voidaan antaa se, jos me halutaan antaa se. Oho. Onks meillä mitään muuta täällä, mitä voidaan tutkia samalla? Voiko sitä oven laittaa takas kiinni? Tyhmää se jää tohon auki tolleen. Roistot voi tehdä mitä haluavat. Okei. Nyt saadaankohan me nää täällä. Ei se avain on hävinnyt. Hei, katsotaan yksi juttu. Voitaiskohan me auttaa tätä tässä avainjutussa? But what could I have done with the keys? Damn. Eiks me pystytä nyt mitään niinku... But what could I have done with the... Me kyllä keksitään jotain. Mikä täällä tapahtuu? Mikä toi ääni oli? Ehkä me saadaan siltä tiirikkataito siltä tyypiltä. En mä tiedä. Mut hei, meidän pitäis... What a bunch of incompetents. Oh, if I was as unprofessional as that, there would be murderers running all over the town. What's the matter? Are you a patient of Dr. Watson? Very amusing. I was going on about the dry cleaners in Westgate Street. They've just delivered my ceremonial uniform in the middle of my duty, when I've told them 1,000 times not to bring it until after 6 in the evening. A ceremonial uniform? You've been promoted? No, and that's not about to happen. No, I've been invited to a wedding. I mean, I hope to be... I'm in trouble. If the director sees that I've left my post, I'll be sacked. Hey. Give it to me, Warden Brighton. I'll take care of it for you. Really? Thanks a lot. Here's the key to the cloakroom and that of my locker. I'm really grateful, Mr. Holmes. What have you got in mind, Holmes? You're not doing this out of kindness, are you? No, out of curiosity. We will be able to access the cloakroom with these keys. Aika hienoa. Nyt me viimeinkin päästään tänne. Ai niin on, mä unohdin valita ne avaimet. Niin on, totta. Missä ne on? Onks tuo ovi? No nyt se on kiinni se, mikä ei aiemmin auki. Miss Patterson's locker. Noniin. Miss Patterson's locker. Miss Patterson. Mitenköhän me saadaan se auki? Miss Pat. Jotain me on keksittävä. What should we do next, Holmes? We can give Hans his pen. Baking soda. Bicarbonate of soda. Brighton must have an upset stomach caused by stress, without a doubt. The name on the key is Jenny Patterson. That is aika interesting. jännä.
Miksi se on tän kaapissa? I need some. Brighton Suite. Ai niin, mun pitää valita se. No. Nyt meillä on se tää kaapi. Avain. What should we do next, Holmes? Ei. We can get... Penas nyt. Let us examine Miss Patterson's locker. Yep. The lock on this box is rather sophisticated. Incredible. Is Jenny hiding something? No aika erikois. Tälläkin nyt tämmönen joku ihme piilolokero. Hää? Siis mitä? Siis mitäkään tässä pitää tehdä? Mä yritän silleen, että kaikille näille osuu niinku yhtäläiset. Nämä vihreät menee aina jonnekin, että osuu toiseen vihreeseen ja punaiset punaisten kanssa. Eli toi kannattaa olla täällä jossain alhaalla. Vihreelle sitten. No toi ei kannata olla kyllä tossa, vaan mieluummin tossa. Sitten vihreä vaikka noin. Ei toi on muuten ihan hyvä. Ai niin, mut sitten ei mikään mene tänne. Ai vitsi vaikea. Siis kun mä yritän, se pitää saada silleen esimerkiksi niin, että tää vihreä menee tohon. Sitten toi vihreä tulee tänne. Tää vihreä menee tohon. Mä nyt oikein ymmärrä sittenkään. Tässä nää osuu yhteen. Pitäis... Häh? En mä nyt ymmärrä sittenkään. Mä luulin ymmärtäväni. Laitetaan vaan alusta. Sitten mietitään tätä, että tää voisi olla esimerkiksi, että vihreät lähtee tonne alas. Sitten pitäis mun osua aina sitten vihreät yhteen. En mä kyllä usko. Koska se on aika vaikea. Se pitäis tyyliin loppua toi vihreä niinku... Onpas hankalaa. Ei. Tää on tyhmä, nyt toi punainen osuu tohon. Punainen osuu tähän, punainen. Näin mä ymmärsin, että tää olisi niinku valmis näin. Nyt kaikki vihreät on tälleen, että kaikki nyt osuu jotenkin toisiinsa. Ja punaisetkin. Mä en nyt ymmärrä tätä. En skippa. Mun pitää vielä miettiä. Okei, tässä on samanlaisia paloja. Okei, tähän niitä laitetaan punaiset tällä puolella. Pitäis tästä tehdä kopio. Pitäis tästä tehdä 2 samanlaista puolta. Toi on vihreä, noin. Näin. Sitten sama tää punainen menis näin. Sitten, ai niin, jo vihreät pitäisi olla tuolla puolella.
Sitten noin vihreät osuis tohon. Ei juma. Hetki pieni. Tämähän on lähes samankaltainen. Miksi, oi miksi? Miksi en ymmärrä? Jotain tässä menee kyllä. Ei. Ei. Pitäis nää sit aina niinku yhdistyä näin nää. Niinku tuolla menee noin ja... Mä en oikein ymmärrä. Mä en ymmärrä. Se on nyt se juttu. Oi fuck, mä veikkaan, että se pitää tehdä näin. Tämmönen yhdistys. No 2 tommosta. Aloitetaan alusta. Miksi mä aloitin alusta? Toi on hyvä kohta tolle vihreälle. Ja samoin tää punainen tälleen. Noin. Sitten noin. Noin. Ei ei voi kyllä tohon jättää. Damn it. Tää on niinku ainut kohta mikä tässä. Kohtaus. Me tarvittais toi vihreä johonkin. Vihreän tykö. No jopas on kyllä vaikea. Vähän nihkeä, täällä on 20 tämmöstä. Oikein jo sentäs. Mitäs me nyt kehitetään tämän? Laitetaan toi punainen noin, toi vihreä noin. Se mikä osuu siihen osuu noin. Ja se mikä osuu tähän osuu näin. Noin. Nyt meillä on niinku nämä kohdat täysin oikein. Sitten toi menee noin. Tää menee näin. Ja tähän väliin tulee tää. Ui vitsi mitä täydellinen, mutta tuolla on toi vihreä. Hei meillä on... Tää meni läpi. Yes. It's really very clever. Little Jenny is astonishing. Vitsi me ollaan kyllä. Pikku Jenny on kyllä, se on kyllä hyvin yllättynyt. Jenny Patterson, Frank Brighton. A single heart with 2 souls in eternal love. A single heart with 2 souls in eternal love. Frank Brighton. A locket sealing the relation between Jenny and Warden Brighton. Decidedly, this boy is not a great poet. Siis se on sen tyttöystävä. Vitsi sitä varmaan stressaa, kun mitäköhän mieltä vankilanjohtaja on tästä. My Jenny, let's get married. Never mind the consequences. Your father will have to accept the fact that we are in love. Think about the baby and don't forget that. Siis mitä? Siis onks niillä jo vauvat tulos? I love you, I love you. Sen takia se on niin huolimaton ja sit muutenkin se yksi oli ottanut se avaimen. Okei, tää on kyllä aika hieno kirja. And I've written you a poem. Jenny Patterson, your heart pounds. Mine weighs a ton. Sitten sillä on niin kova stressi. Our love has no bounds. It just goes and on. Ihan hyvä runo. I was inspired by the great Chinese poets to write it. Be courageous, my honey bun. Your Frankie.
Aika mielenkiintoisia juttuja. A letter Luetaan. from Brighton to Jenny. Barely literate. Apparently, Jenny is carrying Brighton's child, and it seems that Jenny's father, the director, is unaware of this. Jep. Niin siltä se vähän vaikuttaa, että isä ei tiedä. Basement guard, Warden, okei, tässä on kyllä Warden Brighton, on calling the cards room, Warden Mackenzie, Chief Warden James, okei. Here is the famous guard duty list. Interesting. Niin oliko siinä jotain mielenkiintoista sitten? Tai näköjään oli. Pystyköhän mä sitä enää kattoo? Mihinkäs tieto meni? Tässä. Basement Guardian O'Sullivani. Reception Warden Brighton, missä se nyt olikin. On calling the guards room. Mackenzie. Warden Mackenzie. Warden James. Mitäköhän mielenkiintoista. Mackenzie O'Sullivan. Mackenzie James. Mitä tässä on mielenkiintoista? No, se me nähdään ihan just. Annetaan tälle tää lista. We have found the guard duty cards, miss. If you like, I can go and discreetly give them to the guards. Oh, thank you. You've got me out of a lot of trouble, Mr. Holmes. Mutta ois mulla vähän lisääkin We have kysyttävää. found the guard duty card. Oh, thank Aha. Ei sitten. Mä olisin halunnut vähän tietää sit. Mä olisin halunnut hänen sanoja. Tai siis olisin halunnut, että hän olisi kertonut minulle omilla sanoillaan hänen romantiikastaan. Mennään sitten tän kautta. Sorry, sirs. I'm on duty. I can't help you. Näitten kai pystyy ihan vapaasti keskustelemaan mistä ikinä hän haluaa keskustella. This information board is all... No, mennään sitten juttelemaan näitten kanssa. Sorry, Mr. Holmes, you can't go into the basement for the moment. For what reason? The door has locked itself automatically. You must enter a new security code. Do it then. Miss Patterson hasn't put up the guard duty list yet. Without that information, we don't know who's authorized to take note of the new code. So Mackenzie is locked in the high security zone. Yes, but don't worry about him. He's trained for this sort of dysfunction. Why not ask the director to take note of the code and open the door? He isn't allowed to, and I doubt that he would run the risk of going against the orders of the administration center. Anyway, the bars in the high security section are joined to the alarm system, which is in that room. We only need to sound it to unblock, but you see we can't do that now. We'll try to find the duty list, Warden James. Siis meillä on se. We have found Chief Warden James's duty list. Good. Thank you, Mr. Holmes. Let's see. O'Sullivan, it's you who takes over from Mackenzie. Take note of the code, please, and unblock the door. At once, Chief. Huhhuh. Tästä nähdään tää toiminta. Ah, Mr. Holmes, could I ask you for a favour? Please do. I think I can say on behalf of all the staff that we would be honoured if you would care to write something in our guest book. With pleasure, O'Sullivan. Hei, me kirjoitetaan sen kynällä. Nyt me nähdään sen, mitä se on todellisuudessa. You seem worn out, O'Sullivan. A good night's sleep would do you good. A good night's sleep would do me good. You're right, Mr. Holmes. Is something worrying you? As you know, Westgate Prison will soon be demolished, and I'm spending most of my nights studying for my exam to join the police. You understand, I have to think about my future. So sleep isn't a priority at the moment. Scotland Yard is always looking for young, competent and motivated men. Would a letter of recommendation from me allow you to get some sleep? Aika hyvä. A letter from Mr. Sherlock Holmes recommending me for Scotland Yard? Are you quite serious?
Completely serious, my young friend. May I use this writing paper? The one on your desk. Aika hyvä. 1,000 thanks, Mr. Holmes. 1,000 thanks. It is addressed to Inspector Baines, a good friend of mine. There's no need to remind you that it must be opened only by the person to whom it is addressed. Yes, of course. I'll give it to him personally. Thank you again, Mr. Holmes. No, nyt pääsee ainakin poika nukkumaan, niin voi vähemmän sitten stressata. At your service, Mr. Holmes. Holmes on hyvä tyyppi, mutta se varmaan huomaakin kaikki vähän semmoiset lahjakkaat tyypit. Mut toi kynä. Mua vähän kiinnostaa tietää... It is the guard's guest book, perhaps for distinguished guests. Musta tuntuu, että siinä kynässä on jotain. Mä en nyt tiedä, että... No, vähän tää on paha, kun mä en pystyisikö mä mitenkään tutkimaan sitä? Kun ei oikein pysty. Tässä ei ole mitään semmoista... Näitä ei niinku voi tutkia, näitä tavaroita. Se on kyllä vähän ikävää. Tänne on tullut lisää. A fine romance. The most winning woman I ever knew has hanged for poisoning. But I digress. You found the letter. Aika hienoa. Mutta tämä äijä. Well. Siinä on jotain myrkkyä siinä kynässä. Your precious pen. You seem annoyed, Mr. Holmes. I would even go so far as to say terribly worried. Why should you care, Mr. Shielman? Let's talk about that poison. I am not talking about you in the grip of natural emotions found in ordinary people who are confronted by the inexplicable. But as for Mr. Holmes, you are embarrassed, aren't you? Are you hiding something? That is enough, Shielman. You have kept your word. Therefore, I will keep mine. At this moment, the poison which so interests you isn't finished yet. Its maker is encountering great difficulties in attaining the desired results. What is the end result? Now, Mr. Holmes, the end result of any science, as Descartes once said, to become the master and owner of nature. Here we are talking about human nature. Se on filosofisti Descartes. Isn't so much the mixture ainakin jollain tasolla. of his creation. Olikohan se myös matemaatikko? Mä en nyt oikeastaan muista. What do you mean? You see, this poison was made using rare but very volatile short-living compounds, which means that it is only possible to produce small quantities, which most importantly do not keep for a long time. Conceiving such a product in a laboratory especially built for the purpose could be achieved by any good chemist. But recopying this alchemy on another scale and keeping it ready at any moment, observing the particular conservation and storing conditions that a substance of this type requires, well, that would need a genius. I doubt if the creator of this mixture would be capable. And you would be, of course. Of course. Luckily, you are going to spend the rest of your life in prison. Luck is cyclical. It always comes around again, sooner or later. As far as I am concerned, I have the feeling that the cycle is going to be very short. It sounds to me as though this Shielman is implying that an escape attempt will be made. Yes, we must go and warn the director. Aika erikoinen tilanne. Pystytäisikö me tätä varoittaa?
Mitä ihmettä? Hyödyttikö toi meitä yhtään? Kyllä se varmaan hyödytti. Meidän pitää mennä nyt nopeasti varoittamaan. Paljon ovia. It is out of the question that your bastard is named Patterson. Very well. You refuse to reveal the father to me? Well, then go and join him. I'm not stopping you. I can't. Niin toi ei kerro se vauva isää, vai mitä hittoa? Postpone this small family reunion. We believe that a serious scheme is afoot. We must act without delay. You're not thinking of... Yes, Shielman's words leave no room for doubt. It seems that he is planning an escape attempt. We strongly advise you to search his cell. Do you really believe that he's hiding something? Because I must make an official report and have a legitimate reason for doing a search. Director, if this prison is still in operation, it Se is on osa solely se because of its suunnitelmaa tää reputation. koko juttu. Think of the consequences of an escape. It would be closed at once. And what post do you imagine would be offered to the person deemed responsible? You're right. No one will escape from Westgate under Patterson. I will order an immediate search of Mr. Shielman's cell. Chief Warden James reporting. The search of prisoner Hans Shillman's cell has been carried out. No suspicious items were found. Thank you, Chief James. I feel better now. Without wishing to offend you, Mr. Holmes, I am glad that you were mistaken. If I'm not mistaken, we've nothing more to do here. Shall we go, Holmes? There's just one more thing for me to see, Watson. What's that? Mr. Holmes, sorry to interrupt you, but Miss Jenny wishes to see you alone. She's waiting for you in her office. This, Watson. How did you know? Huh? Wait for me in the guard's room. I won't be long. Hetki pieni. What an extraordinary gentleman that Sherlock Holmes is. You must have had lots of adventures with him. Oh, yes, dozens. Thought he was infallible, but there wasn't anything out of the way in the rat killer's cell. Could he have been mistaken? I must admit... Warden Brighton, in my office immediately. That's an order. The director seems furious. Yes, it must be important for him to order Brighton to leave. Siellä on vähän perhedraamaa. Want to be in his shoes? Häh? No niin, myrkytys on lähtenyt käyntiin. Yes, that's not normal. I've never heard Flint shout like that. But why doesn't O'Sullivan sound the alarm? Follow me, Mackenzie. Let's go and have a look. I'll come with you. No, Dr. Watson, you're not allowed in. Wait for me here. Very well. Nyt sillä on ne koodit, eiks oo? Hey, but the grill is blocked, Chief. Se menee toiselta puolelta And that smoke, it's coming ulos. from below. O'Sullivan, can you hear us? Sully, are you alive? Vitsi, tää on niinku Holmesin syytä. Se vei sen kynän sinne. Sound the alarm in the guard's room. That should unblock the door. Be quick. Harmi, kun täällä on O'Sullivan might be vielä in danger. se perhedraamakin, niin... It doesn't work. Fuck. Fuck. Venatkaas hetki. Ei. Täällä on nyt gentleman that Sherlock. Hetki pieni. Shut the arm in the guard's room that should unblock the door. Venas hetki, mennään tänne nopea. The door is locked, and I can hear shouting and crying. We're in the middle of some family drama, so Yep. there's no chance of them hearing me. Fuck. There is nothing interesting here. Mistä hemmetti? Tää ei liiku. Perkele. There is nothing. Siis mä en tajua, mistä mä saan sen hälytyksen soitettua. Sitä ei tosta saanut. It does.
Yritä edes. Ai nyt täällä on nää tavarat. Täälläkö? Olis tossa seinällä oli joku... Toi taas on valokatkaisi. Perkele. Nyt menee kyllä hyvin. Siis miten sä lähet? Mitä tää tekee? There is nothing interesting here. Häh? Miksi se näin kauas meni sanossa? Miten me saadaan tätä kelloa soitettua? It doesn't. It does. No, perkele. Vittu, tää on vaikea välillä. Locked. Millä mä pystyisin? It doesn't work. Ihan mahdotonta. There is Pitäis mun vähän niinku there is etsiä täältä, jos täällä olisi there is jotain tänne. there is I must sound Hei. I must sound the alarm. Niin no mä mietin just, että mitä mä sen teen. Mitä tässä sanottiin aikaisemmin? The door is locked and I can The door Täällä kivelläkö mä heitä siihen? Venotkaas. Tää on kyllä erittäin sekava tilanne. It doesn't. Jotain mun pitää nyt keksiä. Hei, tuli! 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 The guards. Tuli. Eikä täällä mitään palohälyttimiä oo. Locked. O'Sullivan, can you hear me? O'Sullivan, answer me. Yes, I'm here. Quick, get me out of here. The Flints have escaped, and they are fighting like dogs. Help! It's a catastrophe. No on kyllä. Nää tulitikutkaan ei käynyt tohon. It does. Vaan siis aivan hukassa. Hei, tossa tommonen... Ei sitä saa... Mitä multa puuttuu tässä? Hetki, pitäis mun tehdä joku tänne, joku selvitys? Ei. No luetaan uudestaan. We have been locked in and that smoke it's coming from below, O'Sullivan. Can you hear us? Answer us, Sally. What is going on? Can I help you? Sound the alarm in the cards room. That should unblock the door. Quick. Sound the alarm in the cards room. Eikö se vartijoiden huone on just tämä? Miten mä saan ton nyt soitettua? It doesn't work. Miten mä saan sen nyt? Hei, voisiko toi kertoa mulle jotain lisätietoa? Hey, what are you waiting for to sound the alarm, Doctor? It's impossible. It's been damaged. I'll run and warn the director. No, Doctor. Our priority is to save O'Sullivan. Go ahead through the visitors' corridor and see if he answers your call.
Very well. Take the keys. They're in our room. Aha. Siinä oli ne avaimet. Aika erikoinen tilanne. Useless! This door is blocked by the timer, but not the one below. Give me the keys, quickly! Okay. I've got the keys, Doctor. Thank you. No Follow me, Watson. We must repair the alarm. Nyt mennään vaan korjaustöihin. Finally. Mitä Holmes ei osaisi? I'm going to turn on the system. Watson, you make sure of the contact. I hope that this isn't dangerous. Venaas hetki. Siis mitä? Venas hetki. No huhhuh. It works. Perfect. Tässä joutuu aina vähän miettiä, että miten nämä toimii. Be careful. From what your colleague said, the flints are out. We are trained for this sort of situation. And we're armed. Come and help us, Watson. Aika erikoinen tilanne. Everything is back to normal. Thank you for your help, gentlemen. It was a pleasure. Se oli vähän meidän syykin. Where is O'Sullivan? He's no longer here. He must have gone out through the visitor's entrance. Yes, and he must be pleased to have gotten out of the basement. Good. We must now check all the cells. It's the procedure in case of an alarm. We'll come and help you. You are evidently fond of wasting time, my dear fellow. Rejoin me at the reception when you've finished. Aha. Tää on kyllä aika hyvin ajoitettu tilanne tuolta rikolliselta, kun The grate is open. This is alarming. He's fine where he is, under the cover, still. How can he sleep with all this noise? I'll admit it's not normal. Perhaps the smoke has poisoned him. I had better take a look. Be careful, Doctor. He is dangerous. Mitäs mä nyt olin sanomassakaan? En mä nyt muista enää. Nyt käy ikävästi. Sillä on se kynä. O'Sullivan? It's impossible. He was with us only a few moments ago. Or else... Or else it wasn't O'Sullivan. My God, he's escaped. The rat killer has escaped. Oho. Mut mä en nyt oikein ymmärrä. Voiko se niin ovelasti tehdä? Vitsi kun mä vois mennä ajassa taaksepäin, näkis sen tilanteen. Onks meillä täällä mitään? Kiva kun tossa on joku avain tolleen vaan. Hei, tutkitaan tää kunnolla, kun... Mä vähän ärsytää, että tännekin varmaan jäi jotain. Ei mitään. No hei, kai siinä juostaan vaan sitten boys. Erikoista, ei voi muuta nyt sanoa. Siellä on Holmes. Holmes, there you are. Hans has escaped. I fear that this inquiry is a bitter defeat for us. Not at all, my dear fellow. Quite the contrary. Follow me. Aha. Why the devil have you brought me behind the prison? We have an appointment, Watson. Jännää, me pelataan nyt Watsonin. Look who is waiting for us. Shielman, I'll go back and alert the guards. Calm down. He's harmless. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? But what is he doing here? Why hasn't he run away? Because I asked him not to.
Are you telling me that you helped him to escape? Quite so, as he wouldn't have been able to do so alone. But Aha. how? And Aika why? jännä. He's a dangerous madman. Holmes, you've made me an accomplice in this escape. You owe me some explanation. And you will have them. But my priority for the moment is to remove our new friend to a safe place. I won't be long. Kiva, se on I nyt must go meidän alone. ystävä. I'll rejoin you later. Just give me your next destination. Very well. I suppose you know what you're doing. How could you doubt it? Here, take the notes. They will help you when you write up the account of our visit to Westgate. So, where do I find you? Seuraava on Whitechapel. The next step of our investigation should take place in the Whitechapel area. Good. Go then, and I'll rejoin you there. Aika erikoista. Holmes' notes regarding the way that he helped Hans Schielmann to escape from prison are so extraordinary that I feel it would be better to transcribe word for word the conversation that we had afterwards regarding this matter. I felt the impatience in my friend's look. However, he delayed relaying to me the details of his incredible achievement. He begins by telling me about Hans Schielmann's fountain pen. This is what he said. The key to the escape was actually Hans Schielmann's fountain pen. I discovered a note inside Schielmann's locker. I can't quote it to you from memory. Whoever is smart enough to open this case should know that a couple of drops of my masterpiece are mixed together with the ink inside the pen's reservoir. If you are reading this note, it means that I am in a tight spot. So understand that my special ink will temporarily destroy the will of anyone it touches. Therefore, you have a few precious seconds during which you can shape the subject's will. If you recognize my genius, use this knowledge to get out of the embarrassing situation that I am undoubtedly in. Schielmann had left this instrument for his future escape inside a case secured by a devious combination. That way he could ensure that none of the prison staff would find it, other than a well-informed friend. Understanding this, I decided to play along with him, but with a double game of my own. I would help him to escape, but I would also keep him under control by using his own creation on him. I allowed Schielmann to commence the game by giving him his pen, and then I started to advance my pawns. My first move was to persuade the director that it was necessary to search the cell. I therefore passed the ball into Schielmann's court by giving him the opportunity with Warden James. He did not waste it. He coated the bars of his cell with the poisoned ink, and Warden James, whose hands were contaminated, was under his control for a few seconds. He discreetly and quite simply ordered James to give him the keys. Tässä on kyllä ihan liikaa tätä tekstiä. Sitten jos mä luen tän, niin tässä tulee varmaan lisääkin tekstiä. Mut joo, tässä on... Se selittää sen, että miksi se on tehnyt ton noin, mutta... Me saadaan siitä varmaan parempaa, tai siis saadaan sitten videon kautta varmasti enemmän tietoa. En mä ainakaan jaksa niitä papereita kaikkia käydä läpi. Tosi vähän toistettiin sitä, mitä me tehtiin. Or to borrow a shilling from you. Amusing, Watson. Really very amusing. Can we move on to more serious matters? I'm listening, Holmes. Häh? Ai se olikin niin, että se tuli nyt suoraan tänne. Mä kelasin, että mä menen yksin Watsonille tänne ja sitten tää tulee perässä. Mut se sit selitettiinkin se asia, mitä ne teki niitä vaan siinä paperilla. Aika ikävä juttu. Aika hieno tämmönen sumunen mesta. Näyttää just siltä, että täällä on tupruteltu sikaria tosi paljon. Ai hitto, täällä on varmaan inhottava hengittää. Meinaa toi ei näytä niinku sumulta, toi näyttää siis semmoset just savulta. No huhhuh, mutta ei siinä. Mä voisin nyt jättää tän tähän. Tää
tää on ihan riittävän pitkä ja mä voisin käydä tuossa aamusuihkussa ja sen jälkeen mä lähdenkin kouluun päin. Vitsi kun heräs niin aikaisin. Tulee pitkä ja raskas päivä. Mut ei siinä. Toivottavasti teillä oli kivaa, niin katsellaan seuraavassa videossa. On tältä erää moro. Moi moi. Moi.